The news of the late Gulf Mutiny concerns me greatly. I knew Aaron Jirai personally, and I believe he would never intentionally act against the Federation. Yet, I can find no reason for his treachery. We've had limited progress breaking the encryption of the late Gulf's main computer files, so I'm recalling Commander Data to assist with the investigation. While we continue to analyze the files, it's imperative that you proceed to Romulan space and investigate Chetsia 3. If the Romulans have created a weapon that can disrupt entire starship crews, we must eliminate that threat immediately. Joo, tervehdys. Minä olen Herra Monotoni ja jatketaan Star Trek Away-tiimiä tehtävän 3 parissa. Tässä meinaa jo ihan mennä sekaisin näitten tehtävien kanssa. Mä oon pelannut tämän 3. tehtävän jo läpi kerran, mutta sanotaanko, että se meni vähän sinne päin, joten otetaan tästä nyt tämmönen toivottavasti mallikelpoisempi tehtävän suoritus. Toi. Eli Romulaanien tukikohta. Mitäs sinne tarvitaan? Audio decoy, ehdottomasti. Sit pitää etsiä noi computersysteemit sun muut. Eli toi. Sitten. Ekalla kertaa mulla oli mukana tää. Mikä se on? Brexeni, mut siis se oli tän teleportation brickin takia. Mut kävikin ilmi, että sekundaariobjektiivina onkin sellaisia juttuja, että kuten että välttää romulaaniuhreja, niin ei sitten käytetä sitä. Niin, mitäs täältä löytyis sitten tilalle? Eli jos uhreja pitää välttää, niin käytännössä nämä 2 tyyppiä kahdestaan sitten voisi hoitaa tämän kentän. Jos se ei niinku audio decoy, niin tällä on systeemit. Mutta mikä toi on? Enhancement. Tää EM Pulse Grenade voisi olla. Katsotaas muuten. Joo, niitä on pelkästään turvaupseereilla. Enhance Mind Meld. Mitäs tää niinku... Just. Eli Mind Control käytännössä. Otetaan tämä. Lähdetään 3 tyypillä tehtävälle. Vähemmän mokailuvaraa. Okei, eli toi on se pääkohde. Siihen kun pääsee käsiksi, niin tehtävä päättyy välittömästi. Selittiköhän toi nyt taas jotain tosta. Joo, plant life, sille ei tee mitään. Niin, eli keep Romulan casualties to a minimum. Avoid Romulan detection ja avoid Romulan security towers. Eli joo. Tota. Olikohan se tää? Mistä? Toi voimakenttä tippu tossa. Vai onko se niin, että pitää käydä molempien kautta klikkailemassa? Mä lähden siitä olettamuksesta, että tarvii käydä molemmat läpi. Ja nyt tässä pelissä kannattaa muistaa seivata, ettei joudu tekemään tätä deploy-menua ja kaikkea muuta uudelleen. Olikohan täällä... Tuossa pihalla on joku. Ja torni.
sitten. Kenellä on? Tällä on nämä vehkeet. Ok. Be careful. We don't want to be caught by those. Jos toi jäisi tohon. Mä en muista tän. Tän tornin range on aika hyvä, mutta mutta joo, ei se riitä tohon konsolille. Certainly. Eli hyvin menee. Mikäs tän? No hitto. Excellent plan. I can do this if I use my security skill. Joo, olisi pitänyt vaan mennä tuossa välissä tonne. Siinä olisi voinut ihan vain juosta läpi to. Mut joo. Mä en ole hirveästi seurannut näitä. Näitä patrollireittejä, että miten ne tarkalleen ottaen kulkee. Okei, konsoli 1 hoidettu. Konsoli 2. Eli yksi vartija tuolla, yksi tuolla. Toi käy varmaan tossa alueella. Ai, se jää tohon. Mitähän se... Oh, ei parane hirveästi klikkaille. Mitähän se minimum romulaaniuhri tarkoittaa nyt tässä kontekstissa? Onko se 1, 2? Federation Dog, joo. Mitä hittoa? Joo, palataan tähän. Eli toi tyyppi. En tiedä yhtään kuinka kauas se näkee. Parhaimmillaan siis tosta. Se varmaan kiertää just ton pusikon tosta. Hyvä. Vähän voi juosta. Ahaa, se käy tuolla. Audio... Ahaa, se menee näin pitkälle. Mitä hittoa? Audio decoy voisi olla kova sana. Joo, onks täällä takana ketään? Ei. Loistava. Tää on ihme. Hirveetä seivailua. Mutta ei se mitään. Aha. Se olikin muuten aika paha. Ja kun tässä pelissä riittää, että se on ihan niinku pikkuräpäys, niin se on sit siinä. Aika. Jaha. Eli ei noin.
Toi on aina kun ne tekee noita ihme kevätjuhlaliikkeitä sitten tuossa toin decoyn kanssa, niin se on vaarallista. No, se meni kivasti. Oho. Ei hitto, tää on muuten huono veto. Okei, nyt täytyy vähän suunnitella. Yes, eli sir. Excellent plan. Eli tässä vaiheessa on hyvä suunnitella. Oh damn. Joo, toi ehti näkee. Voi hitsi. Okei. Okay. No, mut siinä oli jo semmoista oikeaa otetta. Katsotaan onnistuuko. Joo, tää vedetään nyt sitten. Ei toho. Oho. Jääh. Ah, juoksu oli päällä. No. Quickly and silently. Joo, nyt. Onkohan se toi tyyppi? Ei vitsi, tää on muuten väärä tyyppi. Of course. Toi tonne. En mä tiedä, onnistuuko tää. Vitsi, tässä on taas. Turhan paljon koordinoitavaa. Noni. Vielä yksi kerta. Oh damn. Noni, piiloon, piiloon. Okei. Seivata. Nyt pitää sitten vaan juosta Pasen toiselle puolelle. Ja juu, hyvin menee. Ja täältä pääsee sitten tonne. Suhteellisen helposti. Mä en tiedä, CM-granaat...
miettii. En tiedä, kannattaako edes yrittää mitään sellaisia. No niin, mies ohi. Ei hitto. Huhhuh. No joo, mennään ihan varmuuden vuoksi täältä. Ja tähän vaikka save. Toi Yraxis. Ehtiikö? Nyt se kuitenkin näkee noitten laatikoitten läpi tai yli tai jotain. Ei sentään. Entäs toi? Ei vitsi. Aaaaah. En. Ei hitto. Noni. Ei se nyt, ei kyykänny. Noni. Science officer ready to go. Ai, tuolla on toi toinenkin. Okei. Okay. Ja nyt meni ihan väärä peli. Joo. Yes, sir. Ei vitsi, liian nopeeta. Pitäisköhän... Varmaan pitää sittenkin vähän editoida pois noita surkeita pätkiä. Nyt on meidän aika heikkoa esitystä. Certainly. No ei, tää on lyhyt tehtävä, niin... Ei kai siellä muutama moka muutama moka, niin. Okei. Okay. Science will guide us. Ehkä olisi pitänyt vähän katsoa tarkemmin. Ehkä. Ja no. Miten nää nyt tällai meni? Mitä tässä nyt tapahtuu eri tavalla? Miten mä pääsin niin kuin ekalla kertaa sinne niin hyvin? Se oli sitten niin kuin niin pienestä kiinni. Okei, ja nyt seivataan siihen. Toi olikin niin kuin... Joo, ei. Mut joo.
Katsotaan, onko se mahdollista. I have tapped into the remote terminal and downloaded the pertinent information in the database. Okei, okay, se on mahdollista. Se oli suunniteltu silloin. Mut siis toi... joo, jännä voimakenttä. Joo, jos se kamera näe sen läpi. Captain's log, supplemental. Impressed indeed. Information recovered from the Chetsia 3 database contains vital access codes that might help Commander Data unlock the late Gulf's main computer files. In addition, we recovered transmissions between the Romulans on Chetsia 3 and the USS Late Gulf indicating that they had been communicating for the past 3 weeks. Accumulated evidence indicates a conspiracy between Romulan forces and a splinter Federation faction. I can only speculate as to how deep this conspiracy might run. Okei. Eli Romulanien ja Federaation joidenkin ryhmittymien yhteistyöstä alkaa tulemaan todisteita. Vielä on niinku hakusessa, että mitä tässä tapahtuu. Joku jonkinlainen biologinen ase kenties kyseessä. Who knows, mutta joo. Tämä oli jakso 3 ja katsellaan seuraavalla kertaa, miten tehtävä 4 lähtee pyörimään. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.